tervepä terve, se olisi sitten Trikkiakkeen 679 ja nyt olisi vähän niinku tarkoituksena, että pelattais sitten Team Deathmatchia. Pelasin just äsken sitten Domination ja Hardcoressa, että otin turpaani, että nyt ei kyllä oikein kuvita vetää videota siitä Hardcoresta, mutta muuten kyllä tekee mieli pelata vielä. Kello on 5:01 yöllä. Mielenkiintoista sinänsä, että ei kyllä yhtään nappaisi tehdä videon, mä ajattelin, että mä teen yhden videon tohon YouTubeen ja rupesin koisimaan. Joo. Ja AK12 koodina puuttuu enää 4 kamoja siinä. Toivottavasti tulisi nopeasti koodiksi, koska mä oon pelannut mitään hittoa. Mä pelasin niin kauan jo, että toivottavasti mä tykkään vielä pelata silloin, kun se on koodinen ja alkaa vähän kyysimään. Mut huomaa heti millainen meininki on Dominationin ja Team Deathmatchin ero. Domination on teurastamista. Team Deathmatch ei ole niin sanottua teurastamista, se on vaan etsitään toisia. Pistetään vuorotelle. Nyt on kyllä kaamea meno. Ai vittu, siellä mentiin kyllä. Miten mut äskeinen meno? Se oli kyllä hurjaa. Niin helvetti. Äsken kyllä nähtiin, että kyllä musta jonkinnäköinen pelaaja piilee, mutta se riippuu aina matsista milloin se tulee esille. Se ei oo sain joka kerta neet. Vaan joka kerta ihan täydessä tireessä. Oho, se oli vieläkin se hetki siinä. Se kämppii siinä. Mutta joo. Mainitsen vielä kerran Extinctionista. Sen verran, että siitä olisi special weapon. Unohdin puhua siitä. Enkä myöskään ala puhua nyt, vaikka se olisi kyllä ihan aiheellista tietty puhua, mutta en viiti läpättää Extinctionista just nyt enempää, koska nyt on tää multiplayer koko aika mielessä. Ja kumminkin mä odotan vaan Maverickia, eli uutta weaponia, mikä tulee mappakin mukana. Mä odotan sitä niin pitusti, että ei mitään rajaa. Mä odotan se koodiksi. Nauttii siitä, mitä Infinity Ward saa aikaa. Tosi siistiä se. Kaverit tykönä olen pelannut Xboxia kokeiltiin, niin on kyllä kaunis asia. Siitä ei vaan pääs mihinkään. Pois Black. Vittu. Oi, se koira kääntyikin mua vastaan. Mä vähän ihmettelin, että mitä vittua. Koira jump.
Ai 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 ai. Kehityi sitten rank 22. Ja squad pointsi sai siitä. Squad pointsit on oikeesti kivoja, että oikeesti hyvä peli siitäkin, että ei tarvi niinku levyjen perusteella saada aseita, niinku ihan ostaa itse squad pointseja, ansaitsee niitä. Se on tosi siistiä. Tää on hyvä veto kans. Kodit on vähän siitä ärsyttäviä olkia, että tietty ase tietty level, että et saa kun ne toet tietty level, niin et saa tuota asetta. Vaikka siinä on pakko pelata enemmän. 15-15 jäätiin tasalle, ei miinukselle eikä plussille. Plussille kuin plussille. Joo. Niin on kappoja näköjään. Ja palaa vaiheeseen, että toi 22 levelille KD on melkein pysynyt samassa yli 1.200, mutta nyt se alkaa vähän tippumaan. Ei se mitään, saadaan kyllä ylös 21 squad pointsia ja mitä niin ainakin nyt sitten tekis. Suurin osa ostettuja. Niin. Päästä alkuun Warhaft. Joo. Tällainen kauptisin pelaaminen on vähän niinku nautiskelun aikaa, eikä siitä nyt tykkää jokainen, mistä tykkää, että se on kyllä ihan kiva juttu. Call of Duty Ghostissa on se kaikista paras se campaignin yksi tehtävä. Joo, meni jäi kiinni. Tosi campaignin tänään valitin. Pelasin ensimmäisenä kentän läpi. Ihastuin siihen campaignin, se on kyllä ihan helvetin hieno. Siitä mulla ei ole kyllä minkäännäköistä valittamista. Se ei ollut yhtään pettymys se campaign. Päinvastoin se tuotti mulle hirveän hienot sellaiset niin toi kokemukset, että hei helvetti, tää on vitu siistiä. Mut siis toi campaign on upea. Yhtä upea kuin niin on sanottu. Pidän sitä ihan helvetin hienona juttuna Call of Dutyta. Mä en muista koska viimeksi olisi ollut niin hieno campaign. Vissi MV1 oli tosi hieno kans. Tosi hyvin arvosteltu campaign. Mutta ei MV1 voi hölvetti se putia. Se ei MV1 sen enempää. Ja olen Black Opsin fani. Olen Black Ops fan. Ja World of War fan. Koska mä rakastin niitä pelejä kun ne tuli. Ne oli niin. Ne oli omaa luokkaansa ne pelit. Tiedän, että se tekee parempia pelejä kuin Infinite War. Mutta Infinite War on kaikista paras peli mitä mä oon ikinä pelannut. Kaikista parhain itse asiassa. Koska MV3 taas pari kertaa kaverilla ei kiinnostanut. Se ei vaan ollut minun tyylinen peli, joten en ostanut ikinä. MV2 ostin joskus myin pois. Oli silloin MV1 jälkeen joku vuosi mä ostin MV2 ihan silleen hieno peli. Mut sit mä pistin se vaan eteenpäin. Se ei vaan napannut. MV3 ja mulla ei ole ikinä ollut MV2 mulla ei vähän aikaa ja sit mulla ei MV1 tosi kauan. Ja sitten mä ostin Black Ops 1 ja siitä Black Ops
kakkosen, sit Brothers War, yllättävästi Brothers War viimeisenä. Nyt tuli Call of Duty Ghosts, mikä ihanoitte mua ihan suunnattomasti. Se tekee aina pelaa, niin on jotenkin sellainen jännä tunne, että pakko päästä pelaamaan Ghostia. Se Ghost-sanakin on iskevä. Se nimi se Ghosts. Call of Duty Ghosts. On aika sellainen tekevä. Miten sitten ensimmäinen toimii? Valkokaupunkiset hahmot vai sotilaan, jotka on ihan järkyttävän hyviä tappamaan. Ihan niinku sanottu Rambo-ryhmä. Mä sanon sitä Rambo-ryhmää. Se on oikeesti niin sellainen. Tappaa aina kaikki ja hoitaa työt hyvin ja niitä ei ikinä mitään ongelmia. Call of Dutyhän oli se aluksi sellainen peli, että siinä piti itse olla sellainen sankari. Se piti olla koko niin sanottu esikuva, vaikka niin kuin siinä Call of Duty 2. Siinä sun piti olla se sankari, joka pelastaa maailmasta kakkoselta maailman. Sä tuhoaisit ne kaikki tankit. Sä tappaisit kaikki natsit. Kumma kun se jätkä ei kyllä kuole. Oi, nyt tuli jos täytyy vaihtaa no just. Niin kuin näette, että toi yllättävän nopeasti tässä kyllä saa luodin päähänsä.